Mut joo. Tästä tulee taas niin vähän kontenttia. Että... Kuitenkin joku nauraa. Jos yksi ihminen nauraa, niin se on tarpeeksi. Niin. Ja sä nauroit, niin se oli tarpeeksi. No niin, itse asiaan, niin tosiaan joo. Bensalinjat tehdään seuraavaksi. Ja tässä... Otto numero 4. Sanoit mulle, että nyt tosissaan tehdään tää pätkä, niin jätkä rupee heti sekoilemaan. Eikä Otto kuitenkaan katso näitä videoita. Kun Otto ei ole laittanut mulle viestiä. Laita Otto viesti, jos sä katot näitä videoita. Oliko se Otto numero 1? Tää on nyt Otto numero 3 jo. Otto 1 asuu stadissa. Otto 1 asuu Isoomenon vieressä. Paras ratkaisu on tähän, näin. Kas näin, ja tosta tulee linja. Pitäisikö sun kuvaa, mitä mä teen, eikä mun naama? Mä kuvaan kumpaakin. Se kumpaakin, okei. Okay. Ai niin, sulla oli 2 kameraa, en mä tajunnutkaan, sori. Tää on semmonen laaja. Niin tästä tulee linja tonne, sit se menee tonne noin, sit sinne tulee 90, sit se vaan valmis. No niin, kiitos. No niin, hyvä. Otetaan seuraava Otto sitten, kun sä... Ei sopaa ennen kuin nää on tuki. Että näitä ei puhalleta. Näähän vaan asennetaan kerran ja suoraan linjakin. No niin, nyt saa poraa. No nyt sä vaihdoit ton boksin vai? Häh? Vaihdoitko sä nyt? No se kerran on vaihdettu. Kimppa, onks tää nyt se sama laite? Ei, tää lähtee pois. Tää on uusi, mut se lähtee pois ja se tulee taas uusi. Et sä muista, me ei tehdä mitään ensimmäisen kerran oikein. Me tehdään vasta kolmannella kerralla oikein. Tai viiennellä. Noika oli niinku turha. No niin, Akseli. Tässä on nyt tää elite, niin tuossa kertoo meille, miksi tää on tässä näitä kohdassa. Siinä on semmonen pieni ongelma, että normaali kilpautus, niin siitähän loppui inputit kesken. Siis me otettiin tää sen takia, että tässä on niinku enempi inputteja. Se on 60 inputtia, siinä on vaan paljon siinä. 60 loggaavaa kanavaa. Inputteja ei joku analogisia jänniteinputteja, ei joku 10. Siihen olisi sitten vaatinut vähän lisäpalikkaa kylkeen ja sun muuta. No niin. Nyt on haitekki. On oikein kangas kassissa ja Sä toit meille tämmösen hienon härpäkkimen tänne, niin ainakin tuossa on hienon näköinen pussi. Mitä hienoa tuossa purkissa nyt niin on sitten? Siinä on noin 250 lokkaavaa kanavaa. 250? Joo, inputteja oli parisenkymmentä, olisiko ollut ylikin. Siinä on PDM sisään rakennettuna. Siinä on oikeastaan kaikki mitä ihminen voi moottoroihokselta haluta. Okay. No niin, tässä on ainakin tämmösiä jotain... Hetkone. Tässä on nappuloita ainakin. Mä oon aika näppärän näköinen. Täällä on vaikka minkä näköisiä, kato. Tässä on joku marjonappi. Sitten täällä on iloinen nappi ja... Sendit nappi ja... Mitäköhän kaikkia täällä on? Onks tässä jänisnappi? Jäniskevennys. Löytyyköhän täältä jäniskevennystä? Kato! Jäniskävennys löytyi ja... Mikäköhän tää kilppariin kuulos on? Don't panic. Tässä on aika hauskoja näitä näppuloita. Mitäs kaikkea sä touhuit? Mä laittelen näitä meidän antureita sun muita. Mitä tässä on? Laittelen vähän näitä. Tietää sitten, kun ruvetaan tekemään, että mikä on missäkin. Joo, siis jos me tulee tilaus kaikki. Tultiin kattoo, josko sais syyläri. No niin, elikkäs. Tästä tuli just sellainen niinkö piti. Ihan vahingossa. Ihan vahingossa. Nyt kävi säkä taas. Taas kävi säkä. Joo, kun alkuperäinen ongelma oli se, että kun tässähän on kierteet ja tähän olisi voinut jonkun AN-nipan laittaa, niin tämä kierre, mikä tässä on, niin tämä on M40 kertaa 1,5 ja sille ei löydy mitään valmista. Ja sitten jos laittaa adapteriin ja siihen vielä K-muutosadapterin, niin se tulee niinku tosi korkealle ja sit kun meillä ei sitten tilaa hirveesti oo. Ei muuta kun hankkimaan tommoset työkalut ja tekee tähän se jenka katon. Kyllä. Siis mulla oli ajatuksena aluksi myös se, että kun tossa on niin paljon tavaraa, että tohon olisi suoraan porannut läpi reijän ja siihen hitsannut nipan ja sitten olisi kaikki valmiina, mutta se ei kuulemma toimi ja se ei ole hyvä ratkaisu. Mutta hitsauskone löytyi, niin, niin sen saa. Se on kyllä hyvä. Tänne tuli ylävesi letkun paikka sitten.
Siinä on se toinen. No niin. On se hyvän näköistä ja helpon näköistä, kun joku osaa. Ehkä mäkin osaan joku päivä. Niin, toivotaan se vuoro. Ei se vuoro. Ei se vuoro. No, se on hyvä, se on päätetty. Se on erittäin hyvä. Päätetty, ettei vuoda. Markus päätti. Tämä oli helppo homma ilman testaamisia. Kyllä. Tätä on melkein niin vaikea, vaikea vuoto kokeilla, niin se pitää jossain vaiheessa kokeilla. Joo, mutta en usko, että vuotaa. Ei. No. Miksi se vuotaisi? Sano silleen, ettei vuoro. Ei se vuotaa, niin se riittää. Toivon. Okei, ei mitään. Hyvä tyyli. Kiitoksia hyvä taas tyyli. Paljon avusta. Ei kai siihen. Katsotaan seuraavaa. Kyllä. Seuraavaa ongelmaa sitten taas. Yes. Fiksaillaan. Nyt on öljylinjoille ja nestelinjoille laitettu tällaiset kiinnikkeet. Ja akseli siinä vääntelee sinne nestelinjoja. Saadaan ne paikoilleen noin suunnilleen ja sitten saadaan vietyä putket muualle, että saadaan hitsattua nipat niihin. Tosin tää lesti, mitä vasten vääntää noita putkia, ettei tarvi polven päällä vääntää tällä kertaa. Mutta siitähän ne sitten lähtis etenä, eikö niin? Lähteehän noin, joskus. Hyvä. Mitäs meidän ohjausteostimen linjoista? Selitäs vähän, mitä sä oot nyt tehnyt tänne liittyen siihen sähköiseen. Mitäs? Päätellä nyt toi sähköinen pumppu tonne ihan eteen, että tehtiin linjat. Täällä paluu on ihan normaalia kumiletkuu, mitään sen ihmeellisempää. Paineletkuna meillä on sitten ihan työkonehydrauliikasta tuttua letkua. Siinä on vaan vedetty sukka päälle, että jos sattuu räjähtää, niin toi sukka nyt vähän sitten hillitteestä. Muuta. Että paineen kestoa pitäisi olla 350 baaria, eli letkussa vähintään. Ja... Minkä koko se sisähalka siellä se on, tai sisämitalla toi? Noi letkut? Se on 38 letkua. Että... Onko ne kummatkin samankokoista vai onko se erikokoista? Palu on samankokoista kanssa. Joo. Semmoinen noin 10 miljoon sisäreikä. Joo. Ja ne tulee, eli sieltä tulee pumpulta tänne meno ja paluu ja siinäpä se on sitten. Eipä se mitään sen ihmeempää. No niin. Se ei oikein mahu siihen. Löytyykö niinku mitään pienempää? Vaihdetaanko nyt vielä kuitenkin se? Niin, vaihdetaan. Tuosta tuli just se uusi malli, se vähän riisuttu malli R3. Se on vähän pienempi. Ota se. Soitapa sille. Janille tulee just tänne, niin se voi vaihtaa. No niin, sille. Otetaan vähän ominaisuuksista pois ja saadaan hienommin se sovitettu tuohon kojelautoon. Niin. Kyllä me tähän siis saadaan. Mutta eikö me saa... Kyllä eikö me nää ole turhii nää? Häh? Ei vai? Oh. No ei saa. Tohon saa G-voimamittariston, tohon saa kellonajan. Tähän saa vaikka lämpötilamittarin. Ei toi hieno kyllä tolleen. No ei, ja sit kun siinä on sähköt niin kun on siinä suoraan... No siis sähköt menis tosta tonne sisään, mutta... Siis hetkonen, ne mistä siitä tulee sähköt? Tästä. No mutta... Kääntyis tonne. Niin, se päävirtaa. Niin, mitä? Nekin tulee sitten niin. Jostain. No näitä vittu tosta. Aika rehellinen. Tästä tulee maa ja tästä tulee plussa tästä reiästä. Pitäskö laittaa? Pitäskö siitä jäänyt? Missä se keskelle kello? Valkkarista. Muistoja kunnioittaen ajateltiin tehdä tästä mahdollisimman ruma, niin pysytään niinkö teemassa. Joo. Miksi niinku ostit tuota nämä kojelaudat? No totta noin, niin en mä itse asiassa enää tiedä. Sä teet tommosen söpön kierrokan. Täällä teet tommosen jäähdytyskierrokan, niin täällä voi tehdä vaikka kotona. No, voi vaikka. Mikä se on? Jäähdytyskierrokka, tätä käytetään vaikka joku tekee jotain akkuvettä tai vaikka pontikkaa, mutta me jäähdytetään pakokaasua tällä. Jäähdytyskierrokka. Kyllä. Lähtee no niin, se on hieno jäädä. Tosta tolppa irti tästä ja... Ihan on itse tehty. Täältä niin me saadaan tuo napa pois. No niin, varmaan se... No, näkyy ei, se on hieno. Mitä sä teet? Olis meidän laakeri vähän väliin. Oon. Purkahan tämän. Nyt on polttilaatikko. Puretaan se pois nyt. Sepilo asia. Hei, kaikki YouTuben katsojat ja hurjat kaverit, niin... Aata nyt, täällä tuli hirveästi jengi eteen. Voisiko joku niinku ihana sponsoroida meille niinku oikeesti työkalusalku, pakin, tämmösseen? Ei haittaa, ei tarvi olla hienoja merkkiä, mutta semmoset toimivat ja hyvät.
Kun oikeesti. Tarvitaan pakkiin, mutta tarvitaan työkaluja. Kattokaa tätä. Kyllä me työkaluja, mutta ei löydy niitä, mitä tarvii. Siis sä haluaisit sponsorikassasta niin toimeen. Vai haluaisit nyt joku vaan lähettää kato meille? Ei vaan mä toivoisin, että... Tällä aukeaa ja kun vaihdat suuntaan, niin sakset tänne ja käännä. Joo, kiitos. Ole hyvä. Ei kun mä sitä sanoin, että kato, jos joku, niin, joku olisi niin innokas ja haluaisi niinku sponsoroida meille oikeasti, pakin. Sulle. Mitä sä saa sit niinku itse? Mitä sä hyötyy siitä, jos joku meillä on tommosen sponsorin? No hyvän mielen. Meillä on mielenrauhan. Mitä ja, muuta? Ja tota... Mä voin tarjoa lonkeroja. Eli Sepi tarjoaa illan. Niin. Sepi tarjoaa tota niin seuraajaa. Mä tarjoan. Ja Sepi, jos hyvin menee, niin Niko ehkä voi kyyditä. Sepi voi olla wingmanina sitten. Niin, kyllä. Jos, niin kyllä. Lähtee Sepin kanssa ryyppäämään. Mä hoidan ihan kaiken. Eli kun hoitaa meille oikein tämmösen vaikka poksun pakin tai... Juu, niin mä hoidan illa. Joku muu... Mikä Poksu, Tinko. Mä hoidan illa. Tinko, ihan... Ei ole merkkiä sanoa. Eli jos joku hommaa meille pakin, niin saat wingmanina tuota noin, niin kyllä. Illan hänelle. Kyllä, olen. Mä lupaan sen. Onko saanti tuota oh, sekin on ihan ok. Me, tästä tullaan nyt siihen sitten, että me tarvitaan ehkä niinku sun pankkikortti tähän reissuun. Mutta... Mikä sponsori on sitten? Mitä Zoom? Kyllä. Tulit vaikka lupasit. Tulin pilaa tunnelma. Tuntti seis, Jani on paikalla. Katoit sä viimeisen YouTube-jakson? Oi, mitä? Äijä pääsi siihen puhelun kautta. Oliko kivaa päästä? Mitäs goodiesia sulla on siellä? Mitä ne on? Tää on tämmösiä... Tämmösiä muuhuveja. Onko se sorvannut? Sorvilla kyhäsin. Ihan itse kyhäset sorvilla. Aluksi joku kumara mulle 10. Elikkä ne on niinku... Pillettiä. Pillettiä ja se on niinku kiinnitys... Mikä, miksi tota sanotaan? Kannatin. Onko se kannatin? Tää on tämmönen muuhvi, jossa on kannatin. Että... Näytetään vähän tuonne YouTube kanssa, että mikä on. Tämmönen. Olisiko joku... Mulla on pillettiä. Pillettiä, on pillettiä. Kyllä, näillä saadaan pakolampaan tuot kiinni. Joku pakopaine. Jes. Vähän liian. Onko se tehnyt niin priimaa? Liian hyvä. Se rimpäisi sun sorvat, kun olisiko nyt vittu. Tää heimu. Tää ei katon kiinnikään tosta. Sen takia tää heimu näin paljon. Mut kato, kun tää on niinku pystykkäässä. Onko se ihan manuaalimitoilla pistetty? Eikö tää pitää ottaa koko tää nappu pois? Joo. Manuel mitta. Okay. El Manuel mitta. Niin Meksikossa. Tästä oteta koko. Siis hetkonen. Täällä on Sepi ihan työn touhussa. Oh. Mitäs sä nyt niinku teet? Kerros. Mä purkaan ton navan kuule nyt irti. Miksi sä purkaat sen? No kun se on rikki. Millä tavalla? Mitä se niinku on sitten ilmennyt täällä? Siellä on mennyt laakeri. Mitä siinä on sitten? Miten se vaikuttaa niinku ajamiseen? No eturengashan valskaa joka suuntaan. No, ai et se ei oo niinku pelkästään. Se on tota... Rengas heilu niin paljon, nyt eihän semmosella voi ajaa. Laitetaan kerrankin tuo... joku asia, mistä mä en valita, että aina tulee selityksiä, että miksi se joku vähän tuntuu oudolta. Kyllä. Tää oli oikeesti väliä. Kyllä. Heiluta vähän sitä. Tää oli väliä. Ei se nyt ihan noin väliä ollut, mutta melkein. Melkein. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan rikki. Vähän. Joo. On se niinku... On se aika valmis. Mutta aika rohkeet ottaa nyt laakeri pois ennen kuin meillä on uusi. No mutta pakkohan on silti vaihtaa. Fakta se on. Onko ne samat? No ei. Onko siis mitään samat? No niinku toi menee tohon. Ei käy. Olis sitä nyt uskonut vaan, että ei rooloilla. Tuommoinen tyydettä. Muutama risu. Joo, jos on ruuvimesseli ja vasara työkalu, niin ei voida ihan hirveesti niinku soveltaa kaikkea. Niin. Ei. Jos sä olet tänne päin, niin... Ei, kun se on tuolla lakunut, niin meikä sisäänpäin. No, sehän ei ole mitään. Mulla alkaa pilatestuntia nää. Mitä? Pilatestuntia. Onks sun puhtaat verhot? Oo. Ja lakan.
Se lähtee taas panneen. En halua sanoa tätä ääneen, mutta tää on kaksi itse tästä tää titanium. Onko se titanium? Minkä merkkinen tää nyt oli? Minkä merkkinen tää laturi nyt olikaan? Ei oo mitään, kun sä oot sen tilannut. Ai niin olikin. Mut kaksi itse tää tarkoitettu laturi. Sinne joutuu tehdä vähän niinku uutta kiinnikettä, kun tää on vähän niinku toisinpäin ajateltu tossa, kun se on kaksi itse tässä, se on tuolla toisella puolella. Sitten mä äsken kysyin Mokelta, että miksi tätä ei oteta pois, koska mä haluaisin tuohon lyhkäisemmän niin kuin hihnan, mutta kuulemma tää kiristin pitäisi olla, mutta en mä tiedä, miksi se sitten pitäisi. Minkä takia kun hihna pitää tulee täältä ja laturi kääntyy näin, niin se kiristää. Mutta jos hihna tulee tästä, niin tää laturi pyöri itsessään jo paikallaan. Se oli niin pieni paikka, että ei se tehnyt sen. Pitäisi olla sitten se tulee väärässä kulmassa tää. Kiristin pitäisi olla eri paikassa silloin käytännössä. Mutta ei sinun, silloin... Ei vaan tapas... erilainen kiristin, mikä siirtää, jos se tulee tästä suoraan tähän, niin tämä laturi pitäisi liikkua suoraan, kohti suoraan noin. Joo. Kauemmas. Okei, no hyväksytään, jätetään se sitten siihen. Kun tuolla on tämmönen vastakartio pohjalle, niin pitää tehdä nyt tähän tämmönen... Muistatko sä olla tän nipan? Niin sanottu AN-kartio, että... Niin on. Anturit tulee nyt niinku tähän. Että huomenna tuohon ilmestyy niittimuttari, johon nää ruuvataan kiinni. Ja noi putket muuttaa vielä muotoonsa huomenna. Huomenna viimeistellään, kun saa niittimutterityökalut. Saan tuon Mac-venttiilin tonne, jos tulee tonne piiloon. Sitten ei näkään. Täältä kautta se tulee tuonne kiinni. Joo, elikkä nyt on tehty ekun tilinne tänne laudan alle. Tehty sille, että täältä kun ottaa muutaman pultin pois, löysää klemmareitten muttereita, niin sen saa käännettyä tänne näkyville, että jos tarvii jotain kattoa, niin sen saa tuohon näkyviin ja noin poispäin. Mites meidän työtalo on edistynyt? Missä vaiheessa me ollaan? No ollaan aika hyvässä mallissa niin sanotusti, että johtosarja rupeaa ottaa jo mallia täällä. Ruvetaan miettimään seuraavaksi räjityksiä johdolla. Selitätkö sä vähän tota yleisölle, että mitä sä oot täällä tehnyt? Mä oon tänä aamulla tuli, jätkät oli viimeinen laittanut ekun paikalle. Aamulla kun tuli, löin johtosarjan kiinni ekuun ja oikeastaan vaan piuha kerrallaan ruvettiin käymään läpi, että mikä menee mihinkin. Se rupes siitä muotoutuu noin niput, että... Elikkä boksi tuli sinne. Mitkäs noi oli noi harmaat tuolla? Harmaat. Sehän näyttää vähän liian valoa. Harmaat on pakolämpöantureilla. Sinne menee pakolämpöanturat sisään ja ne muuttuu sitten kanaväylätiedoksi. Joo. Ja tuota noin niin... Elikkä siellä nyt johdot lähtee oikein. Mitäs tuolla korin ulkopuolella on tapahtunut? Ei, täällä moottoritilassa. Moottoritila on mennyt moottoritilan johtosarja ja sitä on sinne ilmestynyt, tiedä onko kuvattu, mutta on ilmestynyt kaksi pakopaineanturia ja hukkaportin ohjaus on hakenut paikkansa. Turpalta lähtee paine tonne makkiventtiilille ja se ohjaa sitten. Makkeventtiille sitten se ohjaa tätä hukkaporttia. No niin, pitäisikö sun juontaakin jotain siinä videolla? Mä juonan. Juon. Tervetuloa tänne pajalle. Kello on 20:09 ja meno on tämmönen. Mä en tiedä, onks mä ainoa, mutta aina jos tulee jotain uusia osia autoihin, niin pitää haistaa. Kauvat jätkät maistaa, mutta se on aina, jos on niinku uutta öljyä tai joku... Tää on kyllä niin tyhmää paskaa, että mä oon varmaan ihan yksi ja muutama muu. Mut onhan sä tiedät, että jos sä ostat uuden telkkari tai jonkun, niin sehän tulee hyvä tuokko sun paketista. En mä kyllä telkkaria ikinä haistanut. No mutta paketti, sä avaat ihan sulla. On se 55 tuuma, se haju kyllä, se on se. No niin, Akseli voi kertoa vähän, että miten sähkötyöt on edistynyt. Millä mallilla me nyt ollaan? Mitä sä oot tässä viime viikon tehnyt? No viime viikko on vedetty piuhaa intensiivisesti. On tehty, piuhoilla on mietitty reitit, mietitty kaikki ohot mitä tulee ja
Käys vähän katsoa, että mitä kaikkea sinne on nyt sitten tullut. Mistä tulee niin kuin laturilta virta tuonne akulle? Pääverotkatkaisijan kautta. Elikkä sitä ei ole vielä, vai no, hetkon, mitä se niin se menee? On kojelaudas kiinni tällä hetkellä. Ja onks tää nyt sitä kaapelia, mikä tulee laturilta vai? Ei. Ei. Kun tää tulee akulta. Se menee akulta pääverotkatkaisijan toiselle puolelle ja pääverotkatkaisijan toiselta puolelta lähtee sitten lähtee laturille, startille, tuonne ekulle, paksujohto ja tämä vähän ohuempi johto, mistä on sitten haarotettu kaikki muut plussat, ohjaustehostimeen, flekteille, mitä nyt tulee. Kaikki menee pääverotkatkaisijan kautta, niin kuin pitääkin. Ja sitten sinne menee taakse, niin mitäs piuhoi siitä menee taakse? Taakke menee kahdelle flektille, bensapumpuille, takavaloille. Elikkä sinne vedetään plussavirtaa, vedetään niinku sinne itse laitteelle ja maa otetaan vierestä. Ei. Miksei? Ei missään tapauksessa. Maat otetaan yhdestä pisteestä aina. Hienon Haltekin tekemän opetusvideon aiheesta. Okei. Okay. Jossa puhuttiin tähtipisten maadotuksesta. Okei. Okay. Minä sitten videosta oppineena otin ja tein semmosen tähän. Okei. Okay. Meillä on periaatteessa yksi maadotuspiste moottorissa. Ja sillä eliminoidaan se, että jos johdossa tapahtuu jännitehäviöitä, kuten pitkällä matkalla tapahtuu, niin eliminoidaan se mahdollisuus, että puolat ei rupea itsekseen sytyttelemään jännitehäviön johdosta. Mutta eikö se nimenomaan sitten se jännitehäviö ole pienempi, jos ei siellä ole sitä maapiuhaa? Että se maapiuha on niinku lyhkäsempi. No kun tullaan aiheeseen Unibody. Tää on tehty pellistä. Täällä on pistehitsiliitoksia, missä on liima välissä. Niin ei voida luottaa siihen, että se korin maadotus olisi niin kuin täysin vastukseton. Niin, eli tällä haetaan niin kuin tasasta virtalähdettä sinne kohteelle. Haetaan minimivastusta tällä. Ja johdosta tulisi niin kuin pienempi vastus kuin tästä korista. Siihen. No, johdon vastukseen voidaan aina luottaa enemmän kuin siihen, mitä tämä kori virtaisi. Okei. Okay. No toi on ihan perusteltu, että sen takia. Ja sillä myös suojellaan ekua. Ettei se minkään anturin kautta koita hakea maita esimerkiksi ja polta ekua. Okei. Tää on tämmösiä varotoimenpiteitä. No tää on ihan hyvä tietää, koska tämmönenkin varmaan on tosi monelta mennyt ohi, että tällainen asia pitää ottaa myös huomioon. Joo. Haltekilla on todella hyvät ohjeet aiheeseen. Voi suositella. Okei. Elikkä Haltek.com, siellä on ohjevideoita. Ne on varmaan eri maaluontoa, mutta joo, lontoon kielellä. Hyvät kuvalliset ohjeet. Tuossa on pari reikää tullut tonne ja tonne, niin mitkä reijät siellä sitten on? No siinä on läpivientireijät, että toisesta tulee johto täältä. Haarottuu melkeinpä heti. Lähtee takavalolle yksi kaapeli. Ja sitten tulee yksi kaapeli täältä, kiertää tänne alas. Sitten tulee bensapumpuille ja flektien liitin jää tuohon tankin puolella. Joo. Toiselta puolelta harttuu sitten takavalolle omansa. Joo. Siellä on tullut toi on. Meillä on nyt tulee ohjauspaneeli tulee tänne. Meikäläinen yllättää tonne, mun ei tarvitse kurotella tähän kun tulee koelauta, niin ne tulee tonne ylös, kun mä en yllätä tänne koelaudalle, niin sitten se tulee tonne kattoon, niin sinne on viety noin piuhat. Etpä arvannutkaan, että minä tulen täältä. Etpä varmasti arvannut, että minä tulinkin täältä. En yllättänyt itse. Tukeutko sä sinne ikkuna ja tulipelin väliin? Tiedätkö mikä sun vähän helpompaa? Jatkalo ihminen välissä. Laske tätä vaan tosta napista. Mutta etpä arvannutkaan, että minä tulin täältä. Skaala en synnytty pojaan. Se on poika. Puoliksi. Ai. Tulit sieltä sen takia, että sä voit piirtää viivot mulle. Joo. Noni. Katokki, että tulee sit suoraan. Se menee sun piikkiin sit, jos ne on vinossa ne linjat. Kenen mun piikki taas mennä? Ei ainakaan tekijä.
En mä tiedä, onko tässä viivassa mitään hyötyä, mutta nyt siinä on viiva. No nyt siinä on. Tota... Päästä enää pois vai haetaanko rällä? Mikä se aukko tossa on? No, annapa mä kerron. Tää tapahtui edes YouTube-videossa. Ihmisen muotoinen aukko tää tuli. Miksi täällä on noin paljon alumiiniteippiä tossa takaseen? Loppu pelti kesken. Siinä on Nikon mentävä aukko. No, viimeiset pellit joutui leikkaan. No en oo sitten mahtunut. Sulla on oma nakkikiosku. Pitäisikö me mennä Saranolla takalasi sulle? Nyt lähdetään kyllä kiskokin tältä illalla. Hei, kiitoksia kun katsoit videot ja ei muuta kuin seuraava video. Nähdään taas sitten seuraavassa videossa. Lukku kiinni. Makkaraperunat on nyt loppu tältä videolta.